Oikein hyvää lokakuun 24. päivää ja tervetuloa Ossin Leffa-arkistokanavalle. Tällä kertaa vähäosaisissa jännäreissä me tsekkaamme videosarjan viimeisen kasaripätkän. Tämän päivän elokuvana meiltä löytyy vuodelta 1989 Intruder, jonka ohjauksesta vastaa Scott Spiegel. Intruder ei jättänyt elokuvana oikeastaan minkäänlaista legasia jälkeensä, mutta elokuvassa on mielenkiintoisia näyttelijäkiinnityksiä, jotka herättävät varmasti kauhufaneissa kiinnostusta. Elokuvasta löytyy sellaisiakin näyttelijöitä kuten Sam Raimi. Kyllä, kuulitte aivan oikein, Sam Raimi. Hänen veljensä Ted Raimi näyttelee myöskin tässä elokuvassa. Ja Bruce Campbellkin, mutta valitettavasti elokuvan kannessa on, no, ei nyt virheellistä mainontaa, mutta harhaanjohtavaa sellaista. Nimittäin Bruce Campbell nähdään tässä elokuvassa viimeisen 2 minuutin aikana. Eli varoituksen sanainen kaikille, jotka elokuvan aikovat katsoa. Eli tämän kerran flikki on oikeastaan jäänyt unholaan, ehkä ihan hyvistäkin syistä, mutta oikeastaan pakko sanoa, että meillä on ihan kelpo, no, tämmönen slasher-elokuva. Ja tässä on kuitenkin näyttelijäkaarti, joka varmasti herättää jonkinlaista, no, mielenkiintoa. Harvemmin kuitenkaan Sam Raimiä nähdään valkokankaalla näyttelemässä. Intruder kertoo pienen kyläpahasen keskisuuresta supermarketista ja sen työntekijöistä. Tuota supermarkettia ollaan, no, myymässä pois, tai sille on vaihtumassa omistaja, ja valitettavasti työntekijät joutuvat sitten alkamaan katselemaan uusia työpaikkoja. Kaupan omistajat ovat päättäneet myydä, no, ei niin tuottoisan marketin eteenpäin, ja sitten pyytävät työntekijöitä jäämään yöksi laputtamaan noita poistomyyntituotteita. Eli varmasti ne, jotka tietävät kaupassa työskentelystä jotain, eli jos kauppa on menossa kiinni tai sitä ollaan lakkauttamassa, niin yleensä noita tuotteita myydään puoleen hintaan, että saadaan niin sanotusti varastot tyhjäksi. Kuitenkin yhden työntekijän ex-poikaystävä päättää alkaa ahdistelemaan tätä, ja käykin täällä kaupalla ostamassa vähän tupakkia ja, no, tekemässä sitä ahdistelua. Äijä heivataan kuitenkin työntekijöiden puolesta pihalle, ja he laittavatkin sitten jo kaupan kiinni, ja jäävät yöksi sitten tekemään tätä laputusvuoroa. Tämän yhden työntekijän poikaystävä tai ex-poikaystävä ei jätä sitten kuitenkaan heitä rauhaan, vaan jää vaanimaan sinne kaupan ulkopuolelle. No, vaikka kaveri ei pääsekään välttämättä kauppaan sisään, niin silti alkaakin jengiä tippua tuolla marketin sisäpuolella. Elikkä tämä on ihan tällainen, no, keskinkertainen slasher-elokuva. Sanotaanko, että tämä on ehkä vähän semmoisen köyhän miehen Friday the 13th -elokuva. Eli joku tappaa ihmisiä ja sitten muut yrittävät selvittää sitä, että kuka heitä tappaa. Elokuvassa kaikki special-efektit, tai sanotaan, että gore-efektit, pääsevät todellakin oikeuksiinsa. Kuten varmasti elokuvan kannestakin voi huomata, niin aika brutaalia menoa on luvassa. Eli tämän elokuvan tähtihetkiä ovat, no, nämä itse kuolemat ja murhat. Niin kuin useasti slasher-elokuvissa kuuluisikin olla. Eli tällä kertaa meillä ei ole mitään mystistä naamarimurhaajaa tai jotain sloganeita heittelevää Freddy Kruegeria, vaan ihan joku tavallinen tyyppi, mutta kuka? Sehän se mysteeri tässä onkin. Itse ampaisin Intruderille 6/10. Niin kuin sanoin, kaikki gore-efektit ovat kyllä kohdallaan. Näyttelijäkaarti on yllättävän mielenkiintoinen. Ja elokuvassa on jollain tavalla toimiva juonikin, lopputwisteineen päivineen. Mutta elokuva valitettavasti on kökkö ja tönkkö paikkapaikoin. Ja tuo mainitsemani näyttelijäkaarti ei nyt kamalasti loista tässä elokuvassa, vaikkakin se on mielenkiintoinen. Bruce Campbell vetää kyllä hyvän roolin poliisina tämän elokuvan lopussa, mutta, no, jos nautit edes minuutin verran Bruce Campbellista elokuvassa, niin tässä on elokuva sinulle. Suosittelisin kyllä muitakin slasherin ystäviä katsomaan tämän elokuvan tässä lokakuussa Halloweenin alla, tai kun Halloweenia odotellaan, ja muodostamaan oman mielipiteen tästä kyseisestä flikistä. Intruder,
jäänyt vähän osaiseksi, koska se ei ole niistä parhaita slashereita, mutta tässä onkin niitä yksiä elokuvia tällä videosarjalla, jotka ovatkin ehkä ihan syystä jääneet vähälle osalle. Niin kuin ollaan aikaisemminkin sanonut, niin kaikki tämän videosarjan elokuvat eivät ole epäoikeutetusti vähäosaisia. Jotkut ovat vähän enemmän tai jotkut vähän vähemmän vähäosaisia, ja jotkut oikeutetusti ja jotkut epäoikeutetusti. Mutta Intruder, jos kaipaat, no, perinteistä Halloween ajan slasher-näytöstä. Ei enempää tällä erää. Me näemme seuraavan videon parissa.